Puristanut tämä? Ei puristanut. Minä olen neulonut nämä itse. Ja halusin iloisen värin sulle. Joo. Mitä tummaa. Ja auringon keltainen. Tummasta. Ei. Laittaa noin ikkästi. Parempi. Kuvittelet, että olet kävelyssä autokaupassa. Taas tarvitset. Ei kiitos, se on mitään. Ei, sä oppisit sen puolen tunnin. Yksikö minä kanssa longa oden. Ja kom. Et, två, tre. Kom. Para gå. Du dansar inte, får inte dansa. Eilen ei. Markku oli eilen koko päivän töissä. Niin sen silti siellä on kauan tuokio rakastuttaa ei se saanut kumpikaan minä tein. Se tulee niin kuin näin. Niin tulee tästä näin. Ja sitten askelia. No katsotaan. Minä nyt on harjoitellut, se meni myttyytämään. Hei Petre! Tervetuloa! 17. Turning to the right, move the left foot into Wena Gubi and deliver Are Neria Maki with the left arm. 18. Step forward with the right foot into Oren Apgubi and deliver Oren Jiruki. Kiha. Väldigt seriös. Sitting on the right foot into Gibon Junbi. Skål Petre! Skåla! Se seiska. Joo. Se on se vaikea. Arrivederci. Siinä minä teen väärällä tavalla. While sliding the left foot into Wena Gubi and executing Are Nerio Maki with the left arm. In a fixed position, deliver Oren Jirugi. Hei. 7. Hei. Step to the right and slide the right foot into Oren Apsogi while executing. Näin. No niin. Mä luulen, että se on. On se, sen näin soo. Vai oli se kokonaan käännös? Oli se täältä kokonaan käännös tänne? Vai oli se niinku yksi neljä? Viska titta. Vad ska jag säga till dem? Kunat. Nej, inte så. Nej, lite. Ingenting. Ja. Nej, nu när de gör karate. Det jag menar. Det är jobbigt va? Ei pärjää. Gubi and executing. Joo, Matti. 6. In a fixed position, deliver Oren Jirugi. Myöti. 7. Step to the right and slide the right foot Joo. Nyt into Apsogi Nyt. while executing Mong. Joo. Tiedä.
Älä tuu tänne. Kääntyy tänne. Vai oliko se tällä? Se on niin kuin se on siellä toisella kädellä. Niin, se tästä kääntyy Näin. niin. Mutta mulla Se ollenkaan vaan ei käänny. No se pitää, se joka oli täällä, niin se pitää vetää sisään. Aloitetaan Niin. alusta. Tästä, Se on tästä. tästä. Ja Näin. Ja sit oli nyt. Niin. Joo. niin. Eli tämä, se ei ole tällä mitenkään, vaan siis tämäkin Täällä se... blokeeraus. Ei. Ei, kun tällä. Tämmönen. Blokeeraus. Eli kun tulee tästä Joo. ja sitten kääntyy näin. Joo. Mulla ei tää ollenkaan enää käänny. Joo. Joo. Ja sitten Tää tästä... proteesi ei enää Entäs toimi. toiselle puolelle, sit kun kääntyminen, Sitä mä en kattonut ollenkaan. niin sit se... Sitä mä en... Mulla on nyt toinen jalka takana. Niin. Jos tuossa risti, niin sit se on... Se kun lähtee tänne, niin miten se jalka on sit siinä kasissa. Se oli se lyönti ja sitten täältä. Näin. Mutta mä en oo ihan varma, kun mä... No. Sesam, aukene. Sano, että sä tahdot. Tuohon on ihan niin kuin venä. tässä käy. Sano, että sä taidot olla kuin ennenkin. Sano, että itse aina olen sun. Sano, että yksin olla sä taidot mun. Siinä osa tuli ne kaukomaan. Ylös kokonaan. Sinulle mä ajatteli antaisin, jonka vuoksi kärsin ja taistelin. Sinulle mä tahtoisin sydämen, jossa otat sen. Että sä kaipaat, tuota iltaa nyt näin. Sä rintasi painoin, vasten mun sydäntäin. Sinne kohtalon tie, niin kuin kerran se johti, vielä yhteen näinkin. Sano, että yllä Aina olen sun. Sano, että yksin onko taidot. Siinä solityydy kokonaan. Yhden ylös kokonaan. Sinulle mä ajattelin Antaiksi. jonka vuoksi kärsin ja taistelin. Sinulle mä antaisin sydämen, jos sä otat sen. Kipis. Kippis! Kipis. Sano, että aina olen sun. Sano, että yhden taidot. Sinussa luissa sattumaan. Muuten ylös kokonaan. Siinä mä asetun vaihteeksi. Sieltä pois taistelu. Siinä ansaita sydämen, jossa otat sen. Mutta aina on. Sano, että ylös osata taidot. Siinä saita nyt kokonaan.
en kuuluis kokonaan. Sinulle mä ääneni antaisin. Sen ja yksin. Sinulle mä antaisin sydämen, jos sä otat sen. Antaisin sydämen, jos sä otat sen. Juhuu! Iho! No kyllä me nähdään, se pitää tällä. Saat multa Horstman, serkun ruusu on. Kun juppolainen tuli pojastaan, olen viikon ollut tietämällä tiellä. Krapulassa rapakossa heräsin. Eivät tuki eikä hoisa siellä. Yhden Horstman mukaan keräsin. Sinne maantien ojaan join tajus sammui. Liikui sikaröhkin vedessään. Heti frontiailen herras lehmä ammui. Paluu arkeen oli edessään. Multa Horstman, sen kun ruusu on. Sen poimin tuolta maantien ojasta. Multa Horstman, sen kun ruusu on. Kun ei se tuli pojasta. Hän kukka on kuin antajansa. Rikka ruoho elon yrkoiko. Ei suuren kanssa. Toivon kauan harhassa. Tämän lahjan annan silti sydämestään. Kuin annan katumuksenkin. Kukku ei sen malja kosta kestää. Näin käy lupauksenkin. Multa Ruusu on vähän puukia. Puun. Saat multa Horstman, serkun ruusu on. Tuli pojasta. Juhuu! Hienoa. Hyvä. Hyvä. Sen kaisen tuutista. Petre. Näitä ilman paitaa. Sitä kukaan kun matkaa teen. Tuli tuolen ja hiljaa kuulen. Edelleen. Se haluaa turhaan etsiä. Pitää matkanasesta metsiä. Pitää huutista, sen raatikaisen tuutista. Ahon laita, minä ilman paitaa. Sitä kukaan kun matkaa tee. Iho! Minä hiljaa. All right. Nyt on asiassa. Oj, oj. Ai. No, riitti Petre. Men du har roligt idag? Joo. No, siellä on jääkaapissa sitten. Siinä on rokki ja siinä on 3 eri. Ja tämä on se vahvi. Otahan nyt Sorjonen kupista minun kunniakseni. Sorjonen, tunneeko sä Sorjosta? No en tänne yhtä Sorjosta tule onneksi.
Mutta samoja partasia ne on Ketravaaran kettuset ja Otravaaran oinuset. Kaikki samoja partasia. Ei ole halipojat. Det är stark vodka, eller? Det är god. Jag tror du säger... Jag tror det är så roligt. Jag tror du kommer... Åh, det är inte gott, men du säger åh, det är god. Moikka! Ja, det är kuulla tässä. Cool. Mä soitan Helsingistä. Yes. Joo, moikka! Nähdään ensi viikonloppuna. Okej. Joo. Hej. Så länge sedan. Får jag krama dig? Vad säger din hustru? Ja, hon är blå och blå med mig. Tjenare. Tjena. Vad ska jag säga? Tjena. Lipstick. Ja, vad vi har gött. Ta inte bort det. Vad säger hon? Har jag ätit. Det andra är här. Ja, men bra, det är precis det jag älskar. Crazy man. Tjena Maria. Vad är du, mamma Marita? Hej du. Allt var bra i Petes rum. Ja, Till hamburgare. Hej Maria. Terve Luar. Prinsessa. Hej. olen saanut tuntea. Kiitos sulle kirkkahista keväisistä päivistä. Kiitos myöskin raskahista syksyn synkän hetkistä. Pahoitti. Kiitos, että tahdot mulle elon antaa iäisen. Kaikesta, oi Herra, sulle lausun ikikiitoksen. Hyvä.